Millä kadulla te olette, että siitä voi katsoa sen lähinnä? En ole. Mitä sanoit? Niin, että mikä on kadun nimi, miltä voisi katsoa sitten? En mä tiedä, mutta tässä Kopista tie! pornokauppa tässä vieressä. Täällä on pinkki. Joo. Ja täällä ammuskellaan. Ei ole. Mut nyt, niin että miltä kadulta nyt sitten voisi katsoa, mistä päin voisi katsoa sen lähinnä pizzeriaan siitä. Kaaritie. Kaaritie. Otetaan Turku ja Kaaritie. Sitten voi katsoa tietysti noita pizzeriat ihan tästä keskustasta. Niin... Joo, sinne päin. Otetaan nyt pizzerioita tulee keskustaan aika montakin, että mikä siinä. Sitten Kaaritietä lähimpänä joku tie. Täällä on Kauppiaskatu, Puutarhakatu, Juhannuskatu, Raahenkatu, Käsityöläiskatu, Humalistankatu. Ei. Humalistankatu, se kuulostaa hyvää. Yhdistäkää lähimpään pizzeriaan. No millä kadulla sen näissä on mikään lähimpänä? Ihan sama, yhdistä nyt. Ne olisi Humaliston kadun sitten. Joo, se on hyvä. Yhdistä sinne nyt. Ei, mä puhun nyt. Mä puhun. Mä ottaisin tonnikala pizzan ilman käsikarvoja. Alo, pizzapiku? Alo. Halo, mä haluan tilata pizzaa. Kuule sä, mä haluan tilata pizzaa. Siihen tulee tikku, salami, aurajuusto, kuminenkin käsikarva. Niin. Löytyykö? Mutta karvaa ottaa. Löytyykö? Mitä pitää saada? Juuri minä sanon. Mitä tuotteita löytyy? Käyttäjä löytyy meillä kaikki, mikä sä tykkäät. Sano mitä sä haluat. No, löytyykö noita kuminenkin? Ei kun noita... Anteeksi? Käsikarva. Mikä? Käsikarva. Karva. Ei, minä. Ahaa, löytyy. Joo, mä haluan niitä. Minä puhun. Tervetuloa, tulla hakee sitten. Hei, hiljaa. Minä puhun. Onko kotikuljetus? On. Joo, mä oon tässä nyt tähän pizzerian vieressä. Voitko heittää mut kotiin? Mikä pizza sä haluat? Hän haluaa mitään mitään. Tässä onko tässä kotiin? Haluatko sä mua vai Matulan? Molemmat. Mikä molemmat? Onko tässä? Minä tiedän mitä. Onko aivan selvällä suomen kielellä ja pojat? Ja boy! Onko se etupenkki vai takapenkki? Se on sivupenkki. Minä otan kotikuljetus. Meillä on kyllä. Onko sivupenkillä ikkunat auki radio päällä? Ei, mun penki on lämmitys. Onko radio päällä? Käy päälle, jos haluat. Mikä kanava? Ihan sama, löytyy se pelitikin, jos haluat. Löytyisikö Energy? Löytyy. Oikeastaan, mikä tämä pellely, mikä tämä puhallu sitten? Kuuluuko siihen kotiin kuljetukseen myös pikkujatkon-kuljetus? Ei kuule! Oregano! Joo, mä laitan oregano, joo. Ei ananasi! Jos laittaa ananasi, niin minä sunkenen sinun perseeseen. Tai niin? Ei, me soitetaan tällaisia kypärää. Mulla on paljon, minä en naura, hei. Mä nauran. Odota. Mitä ne nauraa? Hiljaa. Ei ole. Ja hiljaa, sano. Hiljaa, mulla on oikea tilaus. Tilaus. Joo. Hiljaa, mulla on tilaus. Mä tilaan, onko se kotiinkuljetus? Sillä on rullakebab. Mä otan rullakebabin kaikilla mausteja ja voisitteko tuoda sen tänne Helsinkiin, kun mä en jaksa sinne päin. Meillä on ainakin valkoinen majoneesi, ei mitään muuta. Mä otan sen. Otat sen, ja maksaa suhen tai perse. Mä tulen hakemaan. Onko siinä vastuksessa majoneesi ajonlaako? Onko hyvä ajomi? Onko hyvä ajomi? Igor ja Ruodicin.
Hei, kuinka olisin kestää? Hiljaa, kuinka olisin kestää? Puussukkalaisen sapisen ja... Hiljaa, kuinka olisin kestää? Hei, puhuko? Antti puhuu. Haloo? Minä tilaa 12 pizzaa tänne Amerikkaan, 2 Amerikan pizzaa. Monenpa lampuu. Niin, mun kaveri ampuu just mua tässä, mun pitää... Loppuu, mä kyttelen. Mun kaveri ampuu mua sniperilla mua päähän, niin mun täytyy vähän väistellä ja varoa mun puheita. Okei, eli otetaan tämä nyt kiinni ja puhutaan rauhallisesti. Okei, eli tänne... Hei, haloo, kuuntele. Te näytätte, että teillä on hyvä päivä, saanko mä tulen sinne? Anna tulla vaan, me nauretaan täällä tosi paljon. Mikä? Me nauretaan tosi paljon, me nauretaan kaikki hymy perseessä poikittain. Hiljaa. Joo, saanko minä tulen? Hiljaa, mulla on tilaa. Katsotaan tänne näin, minä oon myössä. Luvaa. Mihin mä tulen, mihin? Hiljaa. Hei, mulla on tilaus nyt. Mä haluan tilata yhden ruoan. Oikeesti, mä haluan tilata. Mitä kaikkea teillä on? Puolet pois, kun tulee tilaamaan. Hiljaa, mä haluan kastikys miero. Sä et saa mitään mieltä ja kastikkeja. Niin kuinka olisin kestää, jos mä tulen hakemaan sen?